Hyvää huomenta. Lontoo, päivä 2. Hetki sitten herättyy ja kohta pitäisi lähteä etsiä taas sitä aamupalaa. Ja sitten lähteä sinne British Museumiin ja Camden Towniin. Ja näyttää sääkin vähän paremmalta kuin eilen. Toisakaan jotain sadetta tässäkin päivässä luvannut. Ja no ei se eilenkään, kyllä ne oli semmosia hetkellisiä kuuroja, mutta ettei nyt silleen haitannut mitään, mut joo, sato kumminkin. Niin. Joo, ja tänään nyt sitten ollaan vähän katseltu noita metroja, mitä menee, ja reittejä ja linjoja ja muita, ja otettu sitten screenshotit tonne puhelimeen, niin ei tarvii sitten olla ihan vittu pihalla kuin lumiukko tuolla. Ja tuu niitä kävelyaskelia niin paljon, että eilen tuli se 30 000. No, joillekin se ei ole mitään, mutta kyllä se itselle alkaa olla aika paljon. Ja pienet tukkosut tuntee jaloista tänä aamuna, mutta ei mitään, näistä opitaan. Mut joo, Lontoon päivä 2, lähdetään kattelemaan. Joo, se olisi sitten taas menossa. Eikä me jotkut patongit ja kahvit vaan haeta tästä lähikaupasta. Tiedetään sinne museoon. Tossa täällä nämä museot on aika moni on ilmanen, että onko se jotenkin valtiorahoitteisia, että se perustuu kaikki jokin lahjoitukseen. Että saa itse lahjoittaa jotain, joku summan siihen toimintaan, jos haluaa. Se on täysin vapaaehtoista. Mutta aika usein pitää se, ainakin tähän British Museumiin pitää se lippu varaa etukäteen. Että siinä välttelee jotain jonoja ja muita ja pitää semmoinen kelloaika antaa, että mihin aika sä oot sinne menossa ja muuta. Meidän on pari tunnin päästä, niin otettiin tähän pieni tämmönen ennakko, että varmasti kerätään. Ei ole köyhää reissumiehen muuhun varaa, kun vetää kolmioleipää täällä asemalla. Rahat on juotu. Sitten lähdetään metroon. Aamupala syöty. Mut joo, Eerikoinen näkö tuossa vessassa äsken, niin siellä kodittomat viettää yönsä ja kävi siinä kusella, niin siellä joku pesi hampaitaan, joku fledansa ja joo, täällä tätä kodittomuutta on kyllä tosi paljon. Meni nenä edestä, mutta ei yritin rupeankään. Sieltä tulee vissiin jo seuraava. Tottenham Court Road. Change here now for the Elizabeth and Joo, ollaan kohti perillä. No, ollaanpa hajoissa. Tunnin päästä meidän lippu on vasta niin käytössä. Jotenkin näin. Ja ollaan kohta ihan siinä museolla. Joo, hyvin vetää jengiä. Älyttömät jonot. Nyt mennään tämmöisessä jonossa peräkanaa sisään. Turvatarkastus takana. Sitten lähdetään kattelemaan.
Se oli sellainen museo. Ihan helvetisti katsottavaa ja varmasti paljon jäi näkemättä, mutta ei pysty. Liikaa ja tätä väkeäkin ihan hyvin täällä ja tulee koko ajan lisää. Mut joo, nyt se on nähty British National Museum, miten se nyt sanotaan, ja nyt lähdetään kohti Camden Townia. Camden Townissa ollaan ja tultiin ostaa herkkuja. Varmaan aika hyvä. Kohta päästään maistamaan. Oli hyvä kuplavohveli, mikäli jää. Joo, tosissaan Camden Townissa ollaan ja täällä on ominaista. Hyvin värikkäät nää taloja ja muuta ja vissiinkin aika kovasti tällaista niin sanotusti markkinameininkiä täällä. Kauppa perää ja muuta, mutta alkuvaikutus on ainakin hyvä pelkän vohvelin perusteella, että tästä on hyvä lähteä jatkaa. Joo, täällä on kyllä ruokakoju perään. Et jos eri safkoja haluaa maistella, niin kannattaa kyllä ehdottomasti tulla tänne näin. Tää on ihme ranskalais takosetti mikäli ja aika jää. Nyt aika makea nämä ruokakojut, niin ne antaa maistiaisia, no annokset yleensä esille, että minkä näköisiä ne on, niin kauppa käy. Tortillahässäkkä oli oikein hyvä. Jos ei ole mitään muut syyt tulla tänne näin, niin tulkaa syömään. Täällä näitä kojuja riittää ja tosi ystävällinen ilmapiiri ja tossa ei niitä maistiaisia saa. Ja joo, ei voi kuin suositella. Se oli sellainen Camden Town ja lähdetään jatkaa matkaa. Varmaan käydään tuossa kämpillä pyörähtää ja siitä sitten kohti uusia seikkailuja. Joo, me yritetään tätä meidän paikallista metroasemaa oppia tunteja. Mutta ei, se on ihan mahdotonta. Ihan joka kerta me tullaan ihan eri ovesta ulos ja aina ihan erinäköistä. Niin kuin nytkin. Mut kyllä me aina ollaan hima löydetty. No, nämä kadut
missä me asutaan, niin on kyllä aika rauhallisia. Ettei oo. No oikeastaan tää on tämmönen joku ihme hotelli, guest house, bed and breakfast keskittymään. Ei täällä silleen juuri mitään oo. Mut joo. Nyt kämpille pikku palautumiset. Tuo eilinen kävely oli ihan liikaa. Ja taas. Tää mennään punaisiin. Mä en taju tätä kulttuuria, mut joo. Nyt kämpille ja pikku palautumiset. Tuo eilinen askelmäärä oli ihan liikaa. Niin ei meinaa millään jaksaa, niin odotetaan nyt tässä vähän takaisin. Jatketaan sitten myöhemmin tänään taas. Siitä olisi välilevät otettu ja vanhusta pitää nukkua välillä. Jaksaa pyörittää kylillä. Niin nyt lähdetään vaan ihan kävelemään ja katselemaan tuonne lähialueelle, mitä siellä on ja muuta. Ei mitään kummempaa. Mutta joo, mennään katselemaan. Joo. Tullaan tämän oman aseman läpi. Sitä kun vaikka sit oppis pikkuhiljaa tunnistaa ne toikoreittejä, niin ei tarvi aina kieltää helvetin kaukaa. Ja täällä on nyt joku uskonnollinen tapahtuma menossa. Siunaavat ihmisiä. Haluatko mennä? Puhistaa synnit. Ei oo pakko. Jotain Suomesta. Tultiin katselemaan iltakarkkeja. Kohta pitäisi tulla Buckingham Palace. Joo, onhan toi pytinki ja sit muutenkin ajatuksena, että niin, tekeekö nyt sit mitään poliittisia päätöksiä ja sieltä muita. Ja on tällaista kansakermaa, ja, mut joo, jengen rahoilla, mut jos porukka dikkaa, niin mikäs siitä? Täällä on Green Park. Ihan tässä Buckingham Palacen vieressä. Aika isoja. Näyttäviä nämä puut täällä. Ei tänne hirveästi Korso-Lankkalammasta poikkea. En ymmärrä, että miksi tänne asti piti tulla katselemaan. Ihan samanlaista. Kyllähän näin asuisi. Alkaa olla vähän nälkäinen. Nyt kun täällä ollaan Briteissä,
fish and chips. Sitä pitäisi löytää. Onhan sitä joka puolella, mutta sit jossain peruskojuissa on muuta, niin löytyy semmoinen kiva paikka, missä istuu. Pääsis maistelemaan. Näitä täällä on. Mut joo. Mitä nyt sanois? Joo, paikallisessa käytiin juomalla ja fish and chipsillä. Safka ja kuvaamat alkoi olla niin paljon porukkaa, että ei päässyt edes kameraa kaivaa esiin. Joku paikallinen bändi soittamassa. Troubadouri, mikä liian. Mut joo, oli hyvä. Pikku iltapalat vähän huoneeseen. Tänään vähän rennommin päivä. Jalat jotenkin ihan puuroa ja muuta, niin jaksaa sitten taas huomenna vielä sivuillaan katsella. Joo, nää hotellin rappuset on aina tämmönen päivän päätteessä tämmönen viimeinen koetus. Ja jalat on ihan hapoilla. Joo, tänään vähän tälleen. Ja kello on vähän vailla 8. Vähän aikaisemmin lepottaa. Niin huomenna kumminkin päivä uusi vielä. Ei jaksa nyt tänään juosta yömyöhään. Vanhukset rupee väsymään. Iijo, hei. Se olisi päivä siinä. Kello on vajaa 8. Ei jaksa tänään enää ihmeempiä. Illa menee tietokoneet viihdettä ja sitten on erilaisia herkkuja. Salami Milano cheese patonke. Walker sipsei. Sitten otetaan pari paikallista toffeita. Banaanitoffeja ja jotain vaniljafudgeja. Niitä herkutelläs ja piereskelläs. Etteet huomenna sitten taas päivä uusi. Uudet kujet ja seikkailut. Mut joo. Nyt alkaa pötköttelyt, että näihin kuvia tunnelmiin, niin se on morjes.